Parempi ruoka, hyvä ruoka, parempi mieli, ei jaksa murehtia aina kissan takia. Se on nyt ihan selvät merkit, että elossa se kyllä on. Ja sitten minä edellisellä videolla niitä jälkiä kahtelin, niitä missä oli ihan niin kuin ihmisen peukalolla olisi painettu ne varpaan kuvat, niin siis jäniksen. Jäniksen jäljet, ne on tosi isoja ne jänikset, mitkä tässä hyppi, niin ne, että ei ne ole ilveksen jälkiä, eikä varmaan nekään siinä hangilla pyöreät jäljet, niin ei ne ehkä ollut ilveksen. No, että siis tiedän sen, että Vili on elossa, koska se oli niin selvästi nukkunut siinä semmoiseen tekoturkiksen päällä tuolla liiterissä. Sitten minähän suunnittelin, että mä veisin liiteriruokaa, niin en vie liiteriruokaa. Se ajaa vaan sitä niin kuin kauemmas ja kauemmas, taikka niin kuin tukee sitä, että hän nyt pysyttelee tuolla liiterissä. Niin minä jätin edelleen ulkoportaille ruokaa, ja nyt kun on vielä valossa jonkun tunnin, niin näen ainakin, että, tai en minä nyt koko ajan tässä, sentään koko iltaa tässä meinaa istua ikkunan ääressä, mutta ei ainakaan sitten, kun pimeä tulee, niin ei ainakaan linnut lentele silloin, että se on sitten hiiret ja mahdollisesti murukissa joka, mutta muru syöpi kyllä omassa kodissaan. Ja niitä laitoin, niitä Vilin uutta ruokavalioon, nappuloita, niitä ei syö muut, kun Jesse ei esimerkiksi syö niitä. Vili näläkässä vetelee varmaan nyt jo mitään vaan tässä vaiheessa, mutta kyllä mä luulen, siis se on niin sen oloinen kissa, että se varmasti saapi kyllä luonnosta ravintonsa. Ja tavoitteenahan nyt tietysti on, että se pikkuhiljaa rupeaa pyrkimään sisälle, että niitä päiviä odotellessa, mutta en jaksa tosiaankaan joka hetki siitä murehtia. Se on nyt tärkein ja huojentava tieto, että se on ihan varmasti on elossa. Ja nyt ruvetaan tekemään pizzaa. Ja minä teen durun jauhoista ja täällä takana on ohje. On tuore pasta ohje, sitä voisi joskus kans kokkeilla. En ole never ever tehnyt itse pastaa. Pastakonehan mulla on. Anteeksi, nyt rupesi haukotuttamaan. Yksi iso tai kaksi pienempää. 1,5 desiä vettä. 15 grammaa hiivaa suluissa, 0,5 pakettia. 0,5 teelusikkaa suolaa, 2 ruokalusikkaa öljyä ja noin 3 desiä vehnäjauhoja. Mutta minä tajan tehdä tupla-annokseen ja minä teen tuohon uunipellille, niin kun tuota jauhelihaa noin paljon, niin saan taas ottaa siitä iltapalaksi, aamupalaksi ja vaikka töihin evääksi. Eli mä teen kananjauhelihasta sitten täytteen. Laitan siihen persikkaa, tomaattia, sipulia ja aurajuustoa. Ja sitten tuossa on pinnalle vielä tavallista juustoraastetta. Eiköhän siinä ole ainekset. Sitten tietysti suolaa ja pippuria tuon kananjauhelihan mausteeksi. Vai laittaisiko sitä Tex-Mex, kun siihen nyt niin hurahin, kun teen sitä broilerikeittoa, niin näitä ja laittaa tuohon sitä kans mausteeksi. Se on se mieto Tex-Mex, niin soveltuu meikäläisille. En ole tottunut kovin tulisiin, enkä taida enää tällä iällä ruveta totuttelemaankaan. Mutta minä laitan tuon nyt tuon pohjataikinan tulemaan ja sehän pitää kohottaa. Anna kohota kaksinkertaiseksi, sitten kaulitaan ja käännetään ja joo, siitä se lähtee. Kananjauhelihaa on siinä kypsymässä ja sanoin väärin, siis ei mikään Tex-Mex mauste, kun samaa kirjoitin eräs seuraaja pyyti kommentissa sitä ohjetta sille broilerikeitolle, niin minä hänelle siihen ohjeeseen. Kommenttiin kirjoitin, vastasin sillä ohjella ja panin siihen, että Tex-Mex, mieto Tex-Mex jauhe, niin ei ole mieto Tex-Mex jauhe, kun on mietotako mauste seos. Minä korjaan sen siihen, jos kerkiän tuohon tässä illan kähmässä, niin siihen
kommenttiin sen virheen, hirveä virhe sattu, en tiedä mitä eroa niillä on suurin piirtein katsomaa. Mutta tässä on nyt siis tuota takomaustetta ja suolaa. Ja sitten minä arvelin, että pitääkö se vanhat konstit parempia kuin pussillinen uusia, niin laittaa sitä aromisuolaakin. Minun äiti oli kyllä hyvä ruoanlaittaja. Minä en ole vaan jostain syystä ihastunut. Mutta nyt minä olen kai uudelleen ihastunut tähän aromimausteeseen. Pannaan nyt sitäkin. Aika iso kokkare tuli, mutta mä en loppujen lopuksi mitenkään hirveän vahvaa ole. Mutta mikä on nyt siellä? Pohjataikina on tämä, jota oikeastaan saan, mutta pohjataikina on tuolla kans tuloilla. Ensin paistetaan ja sitten maustetaan. Se on hyvä sääntö, Väinö Purjeen taisi olla. Niin ei ota pohjaan näistä nytkin vähän liian aikaisin, kun oli levy vielä päällä, niin panin jo mausteet. Se on siinä ja taikina on siinä. Se on aika pehmeä. Pitäisiköhän minun panna vielä vähän jauhoja. Helpompi on sitten leipoa. Paljonko se on se vähän? Taas tulee sama, että miksi minä näytin tuon ohjeen, kun minä tien ihan eri tavalla, mutta tehkää työ niin kuin ohjeessa sanotaan. Se nyt rupeaa irtoamaan pulhon reunoista. Eli minä pistin 3 desiä vettä ja 6 desiä tuota luvun vehnäjauhoa, ripauksen suolaa ja öljyä tuosta pullosta, eli en 0,5 desiäkään, tuo oli ihan avaamaton pullo. Vähän oli vanhan pullon perät, että noin 0,5 desiä öljyä. Se on liina päälle ja kohoamaan. Siinä alkaa ruveta täytettä syntymään. Tässä on tämä kananjauheliha ruskistettu. Ja sitten sinne minä ajattelin tällä kertaa sipulit laittaa renkaina, niin minä laitan ne tänne jo tänne kuumiin jauhelihamuruihin, niin vähän pehmiimään. Että ovat sitten kypsiä, kun tuota pizza niin nopeasti paistuu. Olisi voinut vaikka tuohon pannulle, ja itse asiassa ajatus olikin, että olisin pannut tuohon nämä renkaat tuohon pannulle noiden jauhelihamurusten kanssa kypsymään. Pyykkikoneen jyryyvä, jos kuuluu kamerassa ihmeellistä, niin ei ole ukoilma, vaan on tuota pyykkikoneen linkoa. Sitten minä pilkon nuo persikat. Ja kaikki aineet tänne sekkaan. Persikat, tomaatit ja homejuusto. Yhdellä käillä ne sipelsin, niin siltä näyttää nyt. Sitten lähtee persikat. Nämä on niin kuin persikan puolikkaita omassa liemessä. Tiedän, että ei kaikki tykkää, mutta makuasioistahan myö ei koskaan kiistele. Minä sanon, että elämäni parhaat pizzat minä olen saanut Vaasassa sellainen kuin, oliko se Dallas pizza nimeltään se pizzeria. Ja voi hyvää ihme, miten hyvät pizzat on, semmoset koko lihaa. Pihvit tuli siihen päälle vielä ja tämä on kaikki. Mä ajattelin, että joskus kun lähtisi kesälomareissulla kiertämään tuota länsirannikkoa,
vaikka nyt tehän alkaavat tuolla Oulussa tekemään sitä Hailuotoon sitä siltaa tänä vuonna. No se on pitkäaikainen projekti varmaan, mutta viimeistään sitten mennään porukalla sinne, kun silta on valmis, mutta muutenkin voisi lähteä, vaikka Oulusta lähtisi ajamaan alaspäin Vaasaan, kävisi Kristiinan kaupungissa Kissan piiskaajan kadulla ja sitten tulisi Raumalle asti, raumalaisiin jaarituksiin ja pitsinypläys, aivan ihana Rauman tori ja vanha kaupunki. Ja sitten onko se siitä vielä alaspäin se Kaskinen? Taitaa olla ylempänä. Kiertäisi niitä rannikko, tosi kivoja rannikkokaupunkia ja kauniita maisemia. Suomi on kaunis maa, menipä itään tai länteen tai minne tahansa ilman suuntaan. Niin tuo lissu ei ole, pitää testata sille noita pahoinvointilääkkeitä. Lissu voipi autossa huonosti. Sitä on niinku jututettava tästäkin Juankoskelle, kun on kyyvissä. No Karvion kaupallakin, kun viimeksi kävin, niin ei ollut taas pitkiä aikoihin lissu ollut autossa, niin mä vaan jututin sitä koko ajan, ettei sille tullut se etova olo. Ei se Karvion kaupalle meno paluumatkalla niin kerkiä vielä. Kyllä sen kummemmin kuin vähän vaan niin kuin nielettelee. Mutta pitemmällä matkalla niin pitää testata sitä. Onhan se tästä Juankoskelle on nytten pisin matka ollut. Eikä ole esimerkiksi oksentanut eikä ripuloinut, mutta sille mielettelee, että eihän se ole hyvää oloa koiralla. Niin kokeilla niitä koiran pahoinvointilääkkeitä ensin täällä omalla seutukunnalla näillä matkoilla. Ja sitten arvioida, että lissun tietysti haluaisin kukkaa ottaa kesäloman reissulle, mutta ensin se on testattava se, että sille ei tule autossa huono olo. Ja se nautin matkasta, tiedätte, itsekin, jos on huono olo autossa, niin ei ole hyvä olla. Niin en vaikka tekee mieli mennä uudelleen Norjaan ja Lofoteilla jäi vielä murto. Minimaalinen osa oli se, minkä minä silloin Veronika koiran kanssa tein sen reissun. Sanokaapa, mikä vuosi oli. Olisiko ollut Veronika ensimmäistä kesää minun luona? Eli tulloko jo 4 vuotta sitten? Kyllä se aika kuluu niin äkkiä. Melkein sanoisin, että ei voi olla kuin 2 tai 3 vuotta. Videoiltahan se näkyy, kun käpi kahtumassa minä vuonna on tehty. Mutta ainakin nyt pitää varmistaa tuo lissun automatkasietokyky, niin ennen kuin pystyy yhtä maakuntaa pitemmälle lähtemään. Eikö se ole ollut mulla Kuopiossakin mukana? Ei se ehkä ole ollut. Niitähän on niitä koneitakin, millä nämä tämmöiset persikat ja tomaatit saa nopeasti kuutioiksi, mutta mä näen tämän näinkin. Hyvä terävä veiti. Ehkä niillä vähän nopeammin, mutta onko tässä nyt minnekään kiire? Nälkä rupeaa kyllä painamaan. Söin sitä töissä sitä broilerikeittoa. Aamulla kahvilla muutama voileivä ja ei taida enempää tomaattia tarvitakaan. Siitä tuli siitä broilerikeitosta semmonen himoruoka mulle kyllä, että ihan varmasti tien toisen kerran. Ja varmasti käypii se samalla tavalla, niin saa jauhelihakeitostakin esimerkiksi. Laittaa tuo aika kiva mauste tuo tako. Ja sitten tietysti se koskenlaskijajuusto, mutta voihan sitä laittaa tuohon jauhelihakeittoonkin.
pitääpä laittaa harkintaa. Ja sitten toinen, mitä teen kyllä aika paljon, niin on se joko kukkakaaligratiinihan se on periaatteessa, kukkakaalivuoka, tai sitten, että laitan molempia, parsakaalia ja kukkakaalia. Kyllä tuohon voipi minun mielestä vielä laittaa tuota tomaattia. Meinasi, että en kissasta vilistä mainiekkaa, mutta samalla tässä nyt töitä tehdessäni pohdiskelen ääneen sitä, että mitenkä, että en minä usko, että se villiintyy, kun se on tietysti pelko, jos hän on ollut syntymäkodissaan villikissana muutaman vuoden ja sitten loukutettu huostaan sinne eläinsuojeluyhdistykseen. Se koko kissapopulaatio, mikä siellä on ollut. Vili ja 50 muuta kaveria. No ei nyt ehkä ihan niin paljon, mutta kuitenkin. Ja silloin kun minä Vilin hain, niin sanottiin, että noin vuoden on ollut heillä. Ja, eli se oli semmoisessa sijaisperheessä. Ja sitten sitä ennen on ollut jo eläinsuojeluyhdistyksellä, että minä veikkaan, että pari vuotta on ollut nytten ihan sisäkissana. Mutta kun se niin hirveästi tykkäs täällä olla ja tykkäs meistä ja oli on ihan selkeästi onnellinen, kun sai ihan jo viimein hyvän kodin. Mutta se joko se johtuu tästä keväästä, että se nyt nauttii tuolla ulkona olemisesta, kukapa siitä ei nauttisi. Ja nauttii siitä vapaudesta ja kaikki nämä yhdessä, niin kuin sekin se Elsan, että Elsa ei häntä hyväksynyt, niin kaikki nämä yhdessä tekee nyt sen, että se ei ihan heti ollut pyrkimässä sisälle, niin kuin minä kuvittelin, että kun minä päivän parin päästä sitä kutun, niin se tulee sisälle ilosta hyppien, mutta ei se ainakaan minua karkuun lähde ja tavoite on tietysti se, että se ei villinny sillä tavalla, että lähti. Sittenhän se on loukutettava. Pitää sitten vaikka ottaa silleen se loukutussysteemi, että olen itse vahtimassa. Ettei tosiaan tarvi murun omistajien murun puolesta pelätä eikä minun Jessen puolesta. Eihän se vaarallista ole siis sinne, jos menee väärä kissa, niin onhan murun, oliko se nyt sisko, niin vai veli, joka vapaana liikkuu. Minun mielestä oli leikattu, oliko. Niin eihän se vaarallinen ole se loukku, vaikka se nimitys on semmoinen, että sitten vaan päästetään pois, jos on väärä kissa mennyt. Että se pitää se vaan pois sulkea, että siitä ettei tule villikissaksi. Tuo nyt on minun mielestä sopivasti, en laita enempää tomaattia. Minun mielestä tässä tähän aikaan vuodesta ei ole edes hyviä nuo tomaatit mitenkään hirveän hyviä. Maistetaanpas tuosta. En ole pitkiin aikoihin ostanut tomaattia kesällä viimeksi. On kyllä ihan yllättävän hyviä maskeita. Tomaatti Suomi. Minä olin melko varma, että on ulkomaalaisia, mutta on suomalaisia. Ilmankos on hyvä, mutta kun sinulla pistetään vielä. Ei se persikan kanssa riitele. Eikä ne uunista ulos pääse vaikka kuinka riitelisi. Minä tämä nyt pientomaatti, niin vähän isompina lokkoina. Tuon yhden minä jätän, saan syödä siltään tai laittaa siivun leivän päälle. No ikkäästi ja sitten on seuraavana
homejuusto. Homejuusto, jos teillä on parempia niksiä, miten homejuusto pilkotaan, niin kertokaa ihmeessä. Pilkkasen vähän tuota pöytää. Senhän voi murentaa tavallisemmin, tulee murennettua käsiin. Olikos mehukkaita tomaattia? Mutta voi kai sen tässä pöydälläkin. Joo, taikina kohina kuuluu. Voiko se tässäkin kuutioiksi? Monesti ostan, tai en monesti, mutta joskus ostan, ja nytkin olisi tietysti ollut fiksua ostaa sitä valmista homejuustomurua. Ei tarvitsisi. Mutta joutahan tässä taikinan kohotessa, niin vaikka pilkkomaan tämän. Tämä saattaa mennä silti ihan liiskaan, mutta aika napakan tuntusta on. Näitä aika tuommoiseksi sentti kertaa sentti tai vähän alle niin kuutioiksi. Sehän tarttuu heti veiteen. Tänä iltana alkaa kello 21.3. niin sellainen ohjelma, missä analysoidaan tuota Putinin meininkiä ja mahdollista sodan laajenemista. Ja joo, tämä menee liiskaan nyt, kun se alkaa lämmetä tässä. Noinikkäästi. Se on siinä, ei muuta kuin kulhoon. Sitten kun on homejuustoa tuossa täytteessä, niin ei tarvii tavan juustoraastetta. Muussa tapauksessa ehkä pikkusen pistäisin tavan juustoraastetta tuohon sitomaan tuota täytettä. Ja pitäisikö tehdä nyt oikea oppinen semmoinen pyreekastike tuohon täytteen alle. Joskus laitan pelkkää ketsuppia pizzapohjan päälle täytteen alle, mutta jos minä tekisin nyt ihan sen. Pyree mulle ei ole kyllä oregano, siihen sopisi hyvin oregano. Eikä mitään pizzamaustetta semmoinenkin. Sopisi hyvin sen kastikkeen mausteeksi, mutta pistetään siihen tuota takomaustetta ja aromisuola, kun nyt niistä. Nyt mä rupean varmaan niitä käyttämään, niin kuin sitruunapippuria käytän joka paikkaan. Niin sitruunapippuri sai kilpailijan. No, en tiedä. Homejuustoa voisi olla enemmän, mutta ei välttämättä. On mulla tuolla toinen pala, mutta eiköhän jätetä näin. Tehdään. Täyte on valmis ja taikina kohoo. Kohta pääsee leipomaan sen pellille. Pitää laittaa uuni päälle. Mutta tehdään tämä kastike nyt tässä välissä. Minä laitan siihen tomaattipyrettä. Ihan pienin kulho, mitä näitä on, näitä pentikin kulhoja minulla. Tämäkin on sitä omenasarjaa, mutta tässä ei ole valitettavasti mitään maalauksia kyleessä. Mutta eihän sitä hirveän paljon tarvii olla. Minä laitan siihen siis tomaattipyrettä ja sitten laitan tota Heinzin tomaattiketchupia, HP-kastike. Eikö semmoinenkin ole olemassa? Sekin olisi hyvä. Sitten laitetaan öljyä vähän sen. Ja sitten laitetaan nyt mausteeksi sitten aromisuolaa ja tätä takomausteseosta. Ja jos tarvii, niin tuosta vielä tavallista suolaa.
Mistä aletaan? Pyreistä. Ja tähän tosiaan, vaikka minä olen sanonut monta kertaa, niin pyrettä menee noin pari ruokalusikallista. Mä oon sanonut monta kertaa, että mä en tykkää oreganosta enkä basilikasta. Mutta tähän pizzakastikkeeseen jostain syystä, niin minä tykkäisin sitä laittaa, mutta ei mulla sitä ole, kun minä en ole sitä hoksana ostaa. Ja tämä avaamaton, niin tässä on se kalvo täällä korkin alla. Olisi nyt lähtenyt. Tätä laitetaan vähemmän. Laitetaan nyt noin ruokalusikallinen, jopa vähän alle. Lisätään sitten, jos tuota näette, että vähäksi käypä. Sitten öljyä laitetaan kans, niin korkeintaan ruokalusikallinen. Sitten laitetaan mausteita. Nämä on nämä minun ohjeet semmosia ja tämmösiä, niin aika paljon teen sille, että enpä juuri mittaile. Niin sitten on hirveän hankalaa. Nää laitan puoli teelusikallista aromisuolaa. Ja nää laitan teelusikallisen tätä. Tää on tosiaankin kohtuu mietoa. Takomausta seos. Miten minä nyt tähän niin on ihastunut? Hyvälle tuoksuukin. Laitan teelusikallisen. Suolaa en laita vielä, koska nyt sekoitetaan ja maistetaan. Nyt kyllä varmaan ostaa. Minkälainen säilyvyys niillä on? Pitää ruveta pizzaa tekemään tiheemmin, niin ostaa sitä oreganoa ja basilikaa, molempia tai jompaa kumpaa. Tai sitten ihan pizzamauste vaan. Valkosipulihan kävisi tähän kanssa, että puristaisi yhden valkosipulin kynnen. Ei mulla sitä ehkä ole nyt. Tuli ihan taas extemporia tämä sattu, kuulkaa, ihan kerrasta. Saapa sinä makua olla. Ei tarvi suolaa. Ihan tosi hyvän makuune on. Niin tämä laitetaan siihen, sitten siihen pizzapohjan päälle ja sitten täyte ja sitten juustoraaste. Mä laitan uunin päälle. Minä laitan, taas on minun ärhäkkäuuni, niin 225 korkeintaan. Voi olla, että 200kin riittäisi. Pienentää sitten, jos näyttää, että rupeaa paistumaan liian nopeasti. Sitten kurkistetaan. Se, kun minä laskin tämän kulhon vähän kovaa otteisesti tähän pöytään, niin se laskeutui. Se oli ihan, oli jo kaksinkertainen. Eli nyt leivotan tämän ja minä en taida ottaa sitä leivinlautaa, jos saisinkohan minä kaulittua sen ihan leivin paperin päälle. Muutaman sekunnin ajan kerkien sitä miettiä, oota ketyä sillä aina. Nää alustin sen tässä kulhossa ja sitten taputtelen suoraan tuonne. Tekee hänen mestaripizzatekijät niin käsillään sen pizzalätyn. En edes yritä vielä sitä, että se vaatii vähän opettelua. Mutta tässä alustin sen, eli puristelin tavallaan ilmat pihalle tästä taikinasta, niin siihen tullaan hyvä sitko. Ihan niin kuin vähän vielä pitäisi lisätä jauhoja. Mutta nyt minä taputtelen sen sitten tuohon pellille suoraan leivinpaperin päälle. Eli ihan jauhotetuilla käsillä vaan painelen sen tässä. Tähän otan avuksi kaulimen, jos tuntuu, että ei ole muuten leviämmä. Kyllä tästä vielä hyvä pizza saadaan. Kun saadaan tämä ohuemmaksi tässä. Voihan minä kokeilla kaulimella. Hirmu hyvä taikina on, vaikka itse kehunkin. Hyvin saa leviteltyä. Nyt ei tartu enää edes kaulimen, kun taputtelin tuossa aluksi jauhotetulla sormilla. Tämä on vähän
No valmiit leiviarkit minun ennenkin sanon, että ei oikein sovellu näille minun uunipelleille, kun ne on vähän liian pieniä. Minkä takia minä en tuosta rullasta nyt vetässy? Tähän arkkia. Ei se nyt ole myöhäistä vieläkään tai laittaa. Mulla oli tämä jo toinen tässä jemmassa. Niin mä mietin, kun en mä saa nämä sitten nostettua tuohon peilille, kun tämä leivinpaperi on kahtena. Ei se nyt tähän voi yksi pitkän koko. Tunnistua, niin leivinpaperi. Nyt se mahtuu ainakin, kun ei ole hyvää talkkunapakettia, ei tarvita aamupalaa varten talkkuna. Ei tota... Mahdollisimman ohueksi vaan, niin silloin se on hyvä. Nyt on pohja litisteltynä pellille ja sitten levitellään tämä kastike. Tätä ei tarvi olla kuin tosi... Ohuvelti, olisiko pitänyt olla vähän enemmän? No äkkiähän tuota tekee lisää. En taas ajatellut, että tästä tuli koko pellin pizza. Että nyt niin ohuvelti saa leviteltyä. Just niin kuin kaksinkertainen annos. Mutta ei se mitään haittaa, uuni ei ole. No meille ei... Vai vetäisenkö minä vaan tämän tähän niin ohueksi. Tämäkin antaa oman makunsa ja lisänsä ja hyvän maun pizzaan. Nyt se olisi niin kuin minun mielestä silleen niin kuin sen pitäisi olla. Ja tuo verran jäi vähän vajaa puolet ja ilman. Minä teen pikkusen lisää. Nyt siinä on kauttaaltaan. Tomaattikastiketta jäipäs tuonne vähän paksulti. No ei se mitään, on ihan taivaallisen hyvää tuo tomaattikastike. Sinne meni täyte ja onko tätä liikaa? Ei ainakaan liian vähän oo. Ei sitä pizzassa tarvii hirveästi olla. Tullu semmonen piirakka sitten melkein. Pizzapiirakka. Joskus olisi kiva tehdä sitä kalsone, eli sisään, siis kääritty rullalle, mikä sisään leivottu pizza, kun se on viralliselta nimeltä. Minä en laittaisi enempää. Tässä on kahden pizzan. Kylläpä taas Pirjo Hannele teki kahden pizzan tarpeet. No, no ei tämä huomiseksi ole syöty. Tehdään viikonloppuna lisää. Tuo kyllä säilyy. Kun siinä on nyt mausteet ja suolat ja muut, niin tuo jauheliha, kananjauheliha, kyllä se säilyy. Mitäs muuta siitä? Voisi tehdä tietysti jonkun pataa ruuan, laittaisi vaikka semmoisen makaronin. Voisi tehdä oikein makaronilaatikon. Pistäisi tuon siihen sekkaan. Pienen vuokallisen. Niin minä tai huomenna tehdäkin. Tai joskus. Ei tuota ehkä pakastaa viiti. No niin, sitten pannaan juustorastetta pinnalle ja minä en avannutkaan sitä arkijuustorastepakettia, kun mulla oli tätä punaleima emmental pikkusen tuolla avattu paketti, eli varmaan just sopivasti. No kyllä tätä on, jääpi tätäkin vielä seuraavaan pizza. Sitten jos tekisi valmiin toisen pizza huomenna, niin senhän voisi pakastaa. Oli ihana puhelu äsken. Tuli niin hyvä mieli kuoron, Juankosken kuoron puheenjohtajan kanssa puhuttiin. Tuli ihan älyttömän hyvä mieli. On niin ikävä ollut sinne Juankosken kuoroon. Oli ihana kuulla Marjukan ääntä ja tuntuu, että on ihan uusi ihminen. Jotenkin kun sai tuon vili-asiat nytten
selkeäksi, että sillä ei nyt toistaiseksi ole ainakaan mitään hätää. Kaikki järjestyy. Että kiitos vaan seuraajillekin. Hyvät ystävät, on kultaakin kalliimpia. Mutta minä laitan nyt pizzan uuniin ja paljonko paistetaan? 25 minuuttia, 20 minuuttia, noin 20 minuuttia. Nyt on pizza valmis. Ei ollut yhtään liikaa, 25. Nostin ihan loppuvaiheessa vielä 250, niin sai kyllä hyvän värin. Aivan ihana tuoksu. Voi kun ois. En ole mikään hirveän himo valkosipuli ystävä, mutta en myöskään sitä kyllä paheksu. Tykkään mausta ja ei haittaa minua, jos jostakusta haisee valkosipuli. Siis ihan sillä ei tykkään. Nyt olisi tähän jotenkin, minusta tuntuu, että olisi käynyt ihan tuon täytteeseen, olisi ripotellut valkosipulin kynttä pieneksi pilkottuna. Mutta en epäile yhtä, etteikö olisi hyvää näinkin. Antaa hetken jäähtyä, minä leikkaan siitä pari pientä palasta, niin päästään maistelemaan. Nyt siellä tulikin sitten yhtäkkiä ihan pimmeä. Tuon pizzan paistumisen aikana oltiin Lissun kanssa pihalla ja ei ollut vielä vilii käynyt portaille, laitoin ruokaa, ei ollut vielä käynyt, mutta kyllä se siinä käypi. Ei osaa oikein mitta sanoa, mutta nyt me maistellaan Pirjo-Hannelen tekemää kananjauhelihapizzaa. En malta odottaa, että jäähtyy yhtä enempää, kun varmaan poltan kieleni. Ei ole salaattia. Eilen illalla söin pelkkää salaattia. Tein semmoista, mikä on niitä valmis takosalaatti nimeltä, niin semmoista laitoin. Siinä on niitä pieniä takokuutioita. Semmoisen yhden pussin laitoin ja ne takokuutiot ja sitten laitoin tavallista naturel-salaattia niin sekkaa. Ja viinirypäleitä laitoin. Tämäkin on varmaan kylmänä tosi hyvä. Siis kyllä valkosipulia kaipaisin. Ei ole ainakaan liikaa mausteita. Eikä liian vähän. Ihan sopivasti. Ei ole liian mausteinen. Ei ole hyvä sekkä, jos on liian tulinen, kun en tykkää. Ruokajuomana on kylmä vesi. Tämä on tämä durumjauhoista tehty pizzan pohja, niin en tiedä parempaa. On hyvää kyllä. Ihana, kun on nyt pellillinen, kuvitelkaa. Sain ottaa aamupalaksi, sitten otan evääksi. Sitten on kotiin tultua vaikka yhden ruokaveron, niin syöpi pizzaa. Pitää miettiä huomenna, mitä mä sillä lopulla täytteellä teen. Tais ihan oikeasti sai pienen makaronilaatikon. Minä tykkään persikasta tuossa broileripizzassa tai niin kuin nyt on sitä kananjauhelihapizzaa, niin olisi voinut olla toinen purkillinen. Mutta hyvä näin. Tehkääpä perässä. Minä koitan väsätä siihen videon tietoihin jonkun sortin ohjetta, jos joku ei tuosta saa videolta napattua. Mutta pussin kyleessä on ainakin se pohjataikina pienemmälle pizzalle. Ja sitten täytteethän nyt on melkein niin kuin jokainen tekee mieleisensä.
Mutta tämmöistä tänne kuuluu, semmoinen hyvä rauha. Hyvä rauha on laskeutunut kanavan varteen ja toivotaan, että kaikissa muissakin taloissa kanavan varressa on hyvä rauha. Täällä on ainakin ihan semmoinen levollinen mieli, että on asioita, joille ei voi mitään, ne pitää vaan hyväksyä. Ja niiden kanssa pitää pyrkiä elämään ja sitten tehdä parhaansa tilanteen korjaamiseksi, mutta se on moro.